Zane 98. Miten mä yritän? Joku huutaa nimeä, käskee mun menevän. Tietenkin tyrintään, vastaus yleensä nenä edessä. Ei etitä syyllistä, sitten jengi pakko syyllistää. Miksi elämäni syynissä, kun yritän pesätyä synnistä? Tiedätkö kun tiet on syntynyt syystä, silloin taistellaan kovaa. En lomaa voi pyytää, en lomailla yhtään. Kohtalo bygittää, jalat on veressä, sarat perässä. Monen tulevaisuus lepää näissä käsissä. Mitä mä esitän, lupaan et välillä välitän enemmän. Yössä me tehtiin tää, yritän voimiaani keskittää. Eteenpäin. Mitä ikinä mä pidän sit pään. Koto aika omis juhlista poistuu. Ei jaksa tätä juoksua pidempään. Rata omaks kohtaloks koituu. Tutkin itse sisimpään, mitä mä oikeesti halunnut. Haluanko mä elää pisimpään, miten tätä kipua tajunnut. Korkeammalle vajonnut, on sit asti kuollut junnu. Mä yksi kuuta halunnutkaan, en mä yksi tänne asti oo tullut. Jotkut asiat muuttuu meidän maailmas. Aika syö frendei, tulevaisuus tät puutuu. Jos ois olla, haluis olla ku eilen. Mitäköhän tää tuntuu? On turha semmonen.